Jackson. Kauas pilvet karkaa. Köyhiä ritareita. Ja mulle pekonia ja kananmunaa, perunoita. Pikkusia kaloja. Imeytykää ne tuonne padon sisään. Mennäänkö mini-dokaamaan?
kuvaajakin pääsee kuvaan. Tämähän on tämmönen kuusiaita tässä. Geologists predict that the cyclic pattern of eruptions will continue. They believe that craters of the moon will see new fountains of basaltic fire within the next 1,000 years. Geologists also think Yellowstone will explode again. Tämä on video. Moi. Why should I be afraid of dying? There's no reason for it. You gotta go sometime. Kuoppa. Onko se syväkin? Jonkun hattu on lähellä. No niin aina. On se varmaan ollut syvempi mitä se on nyt. Thank you.
tue vielä mitään. Se käynnistyy itseksi. Sammutetaan taas moottori. Yes. Maissipelto. Peistimaltoo. Kymistähän vähän. Tuleeko pölyä? Meissipelto. Oli tämäkin. Varmaan amerikkalaiset käy kattoo suomalaista ruispeltoa. What amazing view. Yes, it is. What amazing view. Hyttysmassakre. Kukkuu kaikki. Eka kertaa Kentucky Fried Chickenissä ollaan. Vedetään kanaa. Video. Tossa oli ihan tyylikästä. Siellä on se kuu, se on jo sirppinä. Hei, huomisen aika tarkkaan. No onneksi ei se tuttu nyt ylittää tuota katua. On se jäänyt kuitenkin kylkeä.